Juokse nytkin. Kyllä! Koko ajan. Linimentti ja valkoinen kisu ja Katri. Valkoinen kisu on Sepe. Ärsyttävät mä käsin tarkemmin. Rauhoittukaa. Tämä oli taas hyvä äänivideo. Look this face. Sulonen. Kaksoisleuka. Kissalla on kaksoisleuka. Kaikki, jotka eivät sitä tietäneet, niin nyt tiedät. Kamula. Ei toi oo. Toi on huono merkki. Tosta toi. Ja näkkileipää. Vai mikä tää? Tää on ruisleipä. Mä oon tosi kuolemet. Vitsi! Hei, nyt se menee sinne uimaan, kattokaa nyt! Se menee uimaan tonne. Villisielu, se on villisielu. Tää menee niinku ihan minkä sattuu. Wow! Itse vaan napautat raipalla pyllyyn. Tilsa vaan lenti ilmassa vaikka kuin korkealle. Mitä? Tilsa! Nyt mä taas kuvaan. Kopputi, kopputi.